Hyvää huomenta jokaiselle. Joo, kello on 9 ja... Tässä. Aamukahvetta nautin ja... Täällä on... 10.7 heräsin ja... Tässä aamutommi on tehty ja... Tänne on viimeinen tapahtumapäivä ja seuraava tapahtuma kohan mennä ja tälleen. Mulla on kauppapäivä ja tulis kitarakkia mulle ja se harjoittelemaan ensi viikon 12.8. olevaa keikkaa varten ja tälleen. Mutta palautta pitäytti iäriä. Minä toivotan kaikille oikein mukavaa sanontaita. Morjens!